Boxissa. Tendeng tarjoilee taidon näytteitä siinä, pallo Hynyselle. Tendeng pistää hienon pallon kohti ensimmäisen pallon. Sitten Hoskonen vie pallon Bellolta. Navoju saa pudotettua alaspäin, mutta siellä on Ilves-pelaaja ensimmäisenä pallossa. Hienosti Tendeng pelaa Soisalo, nyt on Soisalolla tilaa ja aikaa. Soisalo tulee boksiin, lähteekö ampumaan? Toiminta pallon takatopa, ei! Eikä onni! Tendeng. Nätit kynät siinä Tendengiltä, saa pallon takaisin itselleen. Matroneelta sen jälkeen pelaa oikeaan laitaan. Soisalo. Ottelun ehdottomasti valopien. Tuli Jero Bellolle tyhjästä maalista ohi ja sitten toinen oli tuo, kun Siira pelattiin keskeltä läpi Ajarnan toimesta. Tendeng vastaan Nyman. Edelleen Tendeng. Jättää taakse. Tendeng. Matro ja Tendeng kaksikko pelaavat kahdestaan. Hän onnellakin pallo tulee Tendengille, mutta Ilves ja Miettunen kuitenkin siihen pääsee ensimmäisenä. Sitten pelataan Soisalo ja nyt on Soisalolla enemmän tilaa ja aikaa. Hän pääsee Lielo jättää Tendeng on boksissa, Tendengillä on tilaa, mutta sitten tulee Freight Friday Obilor ja vie sen tilan pois. Senegalilais laiturilta hienosti kaivaa Tendeng pallon takaisin ja nyt tulee Tendeng boksiin. Ja kulmapotkulle mennään. Se on Alamyllymäki, no Tendengillä jo peliväline. Tendeng saa sen uudestaan. Ei pysty pelaamaan Bellolle, sen jälkeen lähtee Siiralla. Valmistelee vaihtoa. Hienosti kuuluu 4. erotuomarin Mattias Straniuksen jutut läpi lähetykseen. Tendeng. Tendeng saa pallon vasemmalla. Pelaa sen boksin Hilskalle. Hilska lähtee alle. Tendeng edelleen. Pelataan Ajarnalta pallo ensin Solomon Duahille. Sitten Duah vetää Tendengin nurin ja ottaa. Nyman kamppailee pallossa Tendengin kanssa. Tendeng on vahvempi. Hyvin pitää senegalilainen pallon Ilveksellä. Pelaa Hynysen. Matrone. Pallo vasempaan laitan Tendeng. Tendeng tulee edelleen. Saa siinä seinän. Aspegren, joka on paljon kiertänyt Suomea. Stadista lähti Suomen portugalilainen tai portugalaamaan rauhassa Salmiselle. Ja Juho Salminen on ainakin parturissa käynyt, jos ei mitään muuta uutta ole herran viime esiintymiseen. Aspegren pallon kanssa yli puolen kentään. Vasemmalle Tendengille. Tendeng tulee, pelaa pallon siihen boksille. Alamyllymäki Hilskaa, Lahtinen ja nyt oli Lahtisella. Lisää aikaa vähintään. Palloa boksiin, Ilveksellä on paikka ja on loistavaa Jukka Lehtovaara. Lopputulosta kuopialaisten kannalta. Nyt tulee jälleen Ilves. Tendeng vastaan Alju. Alju ei saa kuitenkaan Tendengiltä pallon, näppärästi tulee Tendeng edelleenkin pallossa. Sitten tulee Jaite, joka rikkoo nyt sitten. Tendeng vastaan Alju. Ja sitten Rouha Astegrenin kautta Tendengille. Tendeng lähtee haastamaan sitten Aljulta. Edelleen Tendeng. Väännäköinen keskitys sinne tulee, mutta hyvin tulee heitto lopputuloksena. Tendeng pelaa Lahtiselle. Lahtinen. Siellä on Alju välissä ja Tendeng. Näppärä siirto vasemmalle. Siellä
Veikkauksen tulos menokertoimeksi 20,40. Aulis Ritkonen rahastoi vähävaraisten junioreiden hyväksi lähes 2500 €. Lämpimät kiitokset ja aplodit. Oikeesti niin jos on Hollannissa ja näissä, niin siellä pelataan vaan niin paljon hyökkäävämmällä taktiikalla. Koko voi omistaja laittaa Silloin vastassa FC Lahti, tervetuloa silloin Tamelaan. Pisteen vierestä. Tendengillä tilaa. Syöttö eteenpäin ja siinä. Sille rikkoo. 90-luvulla hieman enemmän. Hyvin pelataan Hynyselle, joka tekee hyvän nousun oikealta. Hynynen keskittää, matala pallo, mutta Kemi pääsee väliin ainakin ensimmäiseen tilanteeseen. Sitten Tendeng. Tendeng laidassa. Vielä Tendeng pallossa. Vielä tulee. Tendeng lähtee jälleen nostamaan pallon kanssa. Laittaa Aspegrenille. Pysyy kentällä. Tendeng tiputtaa vasemmalta pystyyn. Tendeng. Hyvä pallo eteenpäin. Soisalo. Soisalo palaa viistoon.